No niin, uhrit on kerätty ja ruuat on maksettu, niin on kiitos mieli herralle ja talonväelle. Tuossa edellisellä raamattutunnilla ja Leon laululla, niin minusta on yhtymä kohta myöskin tähän aiheeseen, joka mulla on mielessä ollut, että valtaa mun sydämeen Jeesus. Ja vaikka me uskossa ollaan, me tarvitaan niin kuin uudelleen tämän Jumalan hengen sydämen valtaaminen. Muuten vanha luonto valtaa sen ja alkaa villikasveja kasvaa siellä sydämen maailmassa. Ja sitten tässä ensimmäisessä yhteisessä laulussa, siis tuo jo joutui armas aika, niin mainitaan 4. jakeen loppuosassa, sytytä rintaamme, luo meihin uusi mieli, pois poista murheemme. Et se uusi mieli tarvitaan niinku luoda tai vaikuttaa välillä, se ei luonnostaan automaattisena kovin pitkälle elää. Ja nyt niin kuin alustuksena tähän sitten, mitä mulla mielessä on, Jaakobin kirjeen 3. luvusta, jakeesta 19, jakeeseen 12. Kielellä me kiitämme Herraa ja Isää, ja sillä me kiroamme ihmisiä Jumalan kaltaisiksi luotuja. Samasta suusta lähtee kiitos ja kirous, näin ei saa olla, veljeni. Uhkuuko lähde samasta silmästä makeaa ja karvasta vettä? Eihän veljeni viikunapuu voi tuottaa öljymarjoja, eikä viinipuu viikunoita, eikä myöskään suolainen lähde voi antaa makeata vettä. Torstai-iltana kuulimme tästä samat jakeet tuolla rukouskokouksessa. Minä ajattelin, että onpas Raimo veljellä sama teksti, mikä mullakin oli tänne jo varattuna jo aikoja sitten. Ja tämä jae 11 on pitkä aikaa soinut sillä tavalla mielessäni, että olen peilannut omaa elämää siihen, että onko minun elämä tällaista, kun tässä sanotaan, uhkuuko lähde samasta silmästä makeaa ja karvasta vettä. Jos on puhdas, hyvä lähde, se ei voi kummuta ja uhkua silloin karvasta kikkerää makeaa vettä, mutta jos on kikkerää lähde tai siihen on joku saastuttanut sen lähteen, silloin siihen tulee sivumaku. Minäkin olen monta kertaa metsälähteistä juonut elämän varrella vettä tuolla, niin tiedän sen, että se on raikasta, hyvää, todella oikein alkuperäinen. Se niin kumpuaa sieltä ja se on kirkasta, vaikka oli syvempikin lähde, niin pohjaan näkyy. Ja kesän helteelläkin se on raikas ja vilvoittava se lähdevesi. Ja nyt Jumala sanassaan tässä kysyy ja vertaa ihmisen sydämestä lähtevää elämää. Sanoja, joita puhumme, tekoja, joita teemme, ajatuksia, jotka vaikuttavat meidän elämässämme, ja vaikutteita lähteestä tulevaan veteen. Ja kyllähän sen joskus, kun tuolla ihmisiä matkan varrella on kuunnellut, ja ihmisiä, varsinkin jotka ovat esimerkiksi luopuneet uskosta, niin ei tarvitse kovin paljon asiantuntijaa olla, kun tietää mistä lähteestä. He hyvin katkerasti puhuvat seurakunnasta ja siitä, kuinka ovat joutuneet syrjään, vaikka oma lähde on jäänyt vaan vartioimatta ja valvomatta. Siitä johtuu koko lankeemus ja luopumus ihmisen elämässä. Ja siksi on erittäin tärkeää, kun ajatellaan omalla kohdalla ja ennen kaikkea julistajana, todistajana, kuka onkin, että minä en voisi, jos minä tiedän, niin katkeralla sydämellä nousta puhuja paikalle puhumaan, koska minä tiedän, että minä joudun puhumaan toisin, mitä minun sydämessäni elää. Ja siksi sitä joutuu niin vähän väliä tarkkaamaan oikealla tavalla omaa sydämen, hengen, mielen lähde, että mistä lähteestä minä juon, mikä uudistaa minun henkeäni ja vaikuttaa minun hengessäni ja sydämessäni. Eli kun Jeesus sitten sanoi, että sydämen kyllyydestä suu puhuu, sen jälkeen sitten, mitä siellä on. Se on erittäin tärkeä. Minä uskon, että tämä sopii hyvin jatkoksi tähän, mitä Leo veljemme puhui, tämä aihe. Ja minä lyhykäisesti tuollaista lähteen historiaa tutkin, koska en ole niin ammatillani IRT:stä, ison raamatun tietokirjasta, katselin tätä lähde. Tarkoittaa muun muassa alkua. Siitä alkaa kaikki ammentaa, elämä, juoda, kummuta, vesi virtaa siinä lähteessä. Sitä kun lähde noin yleisesti merkitsee, ja sitten alkukielellä se tarkoittaa hebrean kielestä
tarkoittaa silmää, siis suomeksi lähteen silmä, jonka Jumala on luonut luomistyössä, ja sen luomistyön perusteella se toimii ja elää. Ja nyt kun ajatellaan tällä tavalla, niin Israelistahan löytyy paljonkin lähteitä, ihan lyhyesti viittaan, että Endurin lähde oli, se oli tuollainen, ja kaupunki on Isaskarin alueella, joka siellä oli, nykyisin on Endorin kylä Taaborin eteläpuolella noin 10 kilometriä Nasaretista. Siellä on sellainen lähde olemassa. Ja sitten on, siitä mainitaan Joosuan kirjassa 17. luku jae 1 ja 1. Samuelin kirja 28 jae 7. Sitten on Eglaim lähde Hesekinin kirjassa 47.10. Se on kaksoislammikko, kaksoislähde. Että siinä on enemmänkin, ja se on Etelä-Moabissa, että kartalta katselitte, se on tuossa Kuolleen meren itäpuolella, siinä ehkä kolmas osa, kun Kuollut meri alkaa etelään päin, ja noin, niin sieltä löytyy todennäköisesti sitten tämä paikka, ja Jesaja 15 ja 8 myöskin mainitsee siitä. Ja nyt me tiedämme sen, että nämä lähteet on kuumassa maassa, jossa on hellekausi, pitkät hiekkalyynit ja arot, niin se on kallisarvoinen, ja yleensä se lähteen ympäristöhän aina viheriöitsee. Siellä on puita, ja siitä näkee, että tuolla on se lähde, vaikka kuin karua on, koska siellä on vihreää, vihertävää elämää siellä, koska vettä on lähellä. Ja myöskin Uudesta testamentista löytyy sitten tällainen lähdetapahtuma, se on hyvin tuttu meille kaikille, jotka Raamattua luemme, Johanneksen evankeliumin 4. luku, kun Jeesus saapui tälle lähteelle aikanaan, niin luen sitten jakeet 5 ja 6, siis Johanneksen evankeliumin luku 4. Joo, 5 ja 6. Niin hän tuli Sykkär-nimiseen Samarian kaupunkiin, joka oli lähellä sitä maa-aluetta, minkä Jaakob oli antanut pojalleen Joosefille. Ja siellä oli Jaakobin lähde, kun nyt Jeesus oli matkasta väsynyt, istui hän lähteen reunalle, ja oli noin 6. hetki. Ja sitten samarialainen nainen tuli ammentamaan sieltä vettä, ja hän jakeessa 7 sanoo, tuli eräs samarian nainen ammentamaan vettä, Jeesus sanoi hänelle, anna minulle juoda. Mistä tämä nainen olisi antanut vettä, jos sitä hän ei olisi itse ollut siinä lähteellä jo ammentamassa? Ja nyt hänen oli hyvä antaa, hänellä oli valmiudet kaikki, koska oli hyvä vesi ja myöskin pyytäjä oli siinä, pyysi, oli janoinen kulkija, Jeesus siinä oli. Ja tämä on minun mielestäni erittäin hyvä vertauskuva meillekin, että kun me olemme Uuden testamentin kristittyjä, uudesti syntyneitä uskovia, niin meillä, jos me tämä lähde on puhdas, siitä on helppo kysyjän löytää se ja saada myöskin janonsa juotavaa. Mutta palaan siihen sitten hiukan myöhemmin. Ja tällä tavalla tämä vesilähde oli kallisarvoinen lähteen silmä siellä Israelissa ja on varmasti edelleenkin, että saavat sammuttaa janonsa. Ja nyt Jumala tässä Jaakobin kirjeen 3. luvussa vertaa ihmisen sydäntä uhkuvaan lähteeseen. Ja me emme voi sitä välttää. Sinun ja minun sydän, se on uhkuva lähde luomistyön perusteella, jossa on tämä luonnollinen elämänlähde, langenneen luonnon lähde, joka kumpuaa ja vaikuttaa. Ja sen jälkeen, kun ihminen on pelastuksen kokenut, uudesti syntynyt, hänessä tulee olla ja tulee uuden elämän veden lähde. Taivaasta luotu uusi elämä siellä sisimmässä. Ja nyt tässä on se taistelu meillä kaikilla, tämä vanhan lähteen ja uuden lähteen yhteydestä, kumpaako vettä sieltä, onko karvasta vai makeaa vettä minun lähteestä lähtee, kun minä puhun, keskustelen ja olen ihmisten kanssa tekemisissä. Ja vihollinen kyllä pitää huolen ja vanha luonto, että se vesi olisi aina hiukan karvasta, se voi alkuun tuntua makealta, mutta siinä on karvas loppuperä aina. Ja se ei voi tyydyttää ihmisen hengellistä janoa, se vanhan lähteen vesi. Ja nyt kun ihmisen sydäntä verrataan, josta elämä lähtee, niin minä vaan lyhyesti aina viittaan näihin Raamatun kohtiin. Markuksen evankeliumin luvussa 7 mainitaan jakeet 20-23.
Ja hän sanoi, mikä ihmisestä lähtee ulos, se saastuttaa ihmisen, sillä sisästä ihmisen sydämestä lähtevät pahat ajatukset. Ja sitten Jeesus luettelee kaikki nämä haureudet, varkaudet, murhat, aviorikokset, ahneus, häijyys, petollisuus, irstaus, pahansuunti, jumalapilkka, ylpeys, mielettömyys. Jakeessa 23. Kaikki tämä paha lähtee sisästä ulos ja saastuttaa ihmisen. Nyt tämä karvas vesi, joka meidän langenneessa olemuksessa on, jos se saa hallita, se tulee juotavaksi jollekin ihmiselle silloin tällöin, koska se tulee pintaan ja ei ole muuta näkyvissä, niin sitä karvasta sieltä silloin ammennetaan. Ja nyt, että valtaa mun sydämeen Jeesus sinua palvelemaan, hengessä uudistuminen ja hengessä täyttyminen on elintärkeä ehto kaikille uskoville. Jos sitä ei pääse tapahtumaan, vanha lähde kumpuvaa, ainakin toisesta suupielestä tulee sitä vanhaa, vaikka uuttakin yrittää tarjota. Mutta Jumalan tahto ja suunnitelma on sinun ja minun kohdalla, että uusi lähde hallitsee ja siitä vain ammennetaan taivaallista elämän vettä ja virvoitusta kanssamatkaajille. Ja silloin toteutuu tämä, tuossa kun tuli mieleeni uudelleen, joka mulla on Raamatun kohta, täällä on merkattu, kun Leo sanoi, että hän ei ihan sitä pahaa nimeä sano, niin mä luen nyt täältä sitten Sakarian kirjan 3. luku, 1. jae, sanotaan näin. Ja hän näytti minulle ylimmäisen papin Joosuan seisomassa Herran enkeli edessä ja saatanan seisomassa hänen oikealla puolellaan häntä syyttämässä. Tietokirjan mukaan se on siis kreikkalainen sana, ihan se perkele paholaisen nimi, ja se tarkoittaa, se on musta maalaaja, panetteli ja syyttäjä. Ja nyt jos tämä vanha lähde on tämän isännän hallinnassa, synnin luonnon tai vihollisen hallinnassa, niin tällaista sieltä tulee se musta maalaa, panettelee ja syyttää vain aina toisia ihmisiä, mutta itsessä ei ole koskaan mitään vikaa. Ja silloin olen monta kertaa itse joutunut, niin kuin olen joskus puheessa maininnut sen, Jumalan edessä tilille, kumpuaako minun sydämestä ja hengestä aito Jumalan rakkauden hengen elämän lähde vai ei. Ja toisten puolesta ei tarvitse tiliä tehdä, kun omassa elämässäkin riittää ihan tarpeeksi paljon tarkistusta ja Jumalalta arvoa pyytämään, että voi elää. Ja olen tässä ihan viime vuosina, se on nyt noin 3-4 vuoden aikaan, tätä asiaa monta kertaa omassa elämässäni joutunut olemaan, että en olisi tässä vanhan lähteen palvelijana, niin kuin tässä mainitaan, musta maalaaja, panettelija, syyttäjä, oli aihetta tai ei aihetta. Ne tulee käsitellä toisella tavalla nämä asiat ja siinä mielessä se vetää niin kuin sydämen aralle paikalle, minkä maltaan jäljen jättääkö missäkin esiintyy, puhuu tai toimii. Ja se on kaikkien uskovien kohdalla, vaikka nyt ei olisi saarna ja ammatilta, kyllä jokainen puhuu ja jättää oman maun ja jäljen jatkuvasti, missä hän liikkuu. Ja silloin olisi hyvä, että saamme niin kuin sydämeltämme ja mieleltämme kokea aina hengen ja uskon uudistusta. Toinen asia, joka tähän sitten liittyy ihan rinnan tähän, niin kuin minä äsken mainitsin, että omalta kohdalta tehdä tiliä, niin Roomalaiskirjeen 14. luku, niin 4. jaetta alussa sanotaan näin. Heikkouskoista hoivatkaa rupeamatta väittelemään mielipiteistä. Toinen uskoo saavansa syödä kaikkia, mutta toinen, joka on heikko, syö vihanneksi. Ja joka syö, älköön halveksiko sitä, joka ei syö. Joka ei syö, sillä Jumala on ottanut hänet hoivaansa. Mikä sinä olet tuomitsemaan toisen palvelijaa, oman isäntänsä edessä hän seisoo tai kaatuu, mutta hän on pysyvä pystyssä, sillä Herra on voimallinen hänet pystyssä pitämään. Isossa kirjassa, silloin kun oltiin vielä siellä mukana, oliko ensimmäinen vai toinen kesä, 1993han se oli ensimmäinen konferenssi, ja sitten Jarmo Makkonen piti Raamattu tunnin siellä.
Ja eräs nainen oli sanonut sitten, että hän tekee kaikkensa saadakseen jarmon lankeamaan. Sanoi, että hän sitten tämän ja että Herra on voimallinen pystyssä pitämään hänet. Hän ei lähtenyt taistelemaan ja riitelemään suusanallisesti, vaan hän kääntyi sen Herran puoleen, joka voi auttaa, uudistaa ja varjella lankeamassa. Heikompikin ihminen selviää, kun hän aina ei turvaa eikä toiselta ihmiseltä lähde apua hakemaan, vaan suoraan Herralta Jeesukselta. Sieltä tulee apu, joka heikon nostaa, tukee, kantaa ja varjelee kaikissa elämän tilanteissa. Ja tämä jaelma olen ollut monta kertaa lukenut se itselleni myöskin aina. Se jäi jotenkin lähtemättömästi mieleen, että Jumala on voimallinen heikoissakin tilanteissa varjelemaan ja pystyssä pitää. Eikä tarvitse sillä tavalla myöskin sitten turvata itseensä. Ja sitten toinen asia, joka liittyy tähän, on myöskin löytyy tästä roomalaiskirjeen toisesta luvusta, ensimmäinen jae. Sen tähden sinä, oi ihminen, et voi millään itsesi puolustaa, olitpa kuka hyvänsä, joka tuomitset, sillä mistä toista tuomitset, siihen sinä itsesi syypääksi tuomitset, koska sinä, joka tuomitset, teet niitä samoja tekoja. Voisin esimerkkiä sanoa useitakin tästä omalta kohdalta ja joskus kanssamatkaajien kohdalla, kun on vahvasti ottaneet kantaa julkisesti johonkin asiaan toisen puolesta ja vähän niin kuin alentaen, että kun se ei ole pärjännyt tässä. Niin viimeisinkin vuoden sisältä voisin erään asian sillä tavalla sanoa. Kuulin erässä tilanteessa sellaisen lauseen määrätystä asiasta. Ja nyt tämä henkilö itse toimii sillä tavalla, kun hän sitten varoitti muita siitä, että ei näin pitäisi toimia. En tarkemmin sano sitä tilannetta. Mutta nämä Raamatun sanat on sellaiset, että ei niin vahvaa hengellistä miestä ja naista ole, että jos toista tuomitsee julkeasti, vaikka olisi aihettakin, niin Jumala sallii, että hän itse joutuu kulkemaan ja niittämään saman pellon ennemmin tai myöhemmin, jos ei ole hengen mielellä ja hengen vaikutuksesta kerran ne sanat sanottu. Siihen joutuu saarnaajat ja siihen joutuu kaikki vastuulliset ja vastuuttomat kulkemaan, koska Jumala on näin sanassaan ilmoittanut. Et sen tähden vielä varovaisemmaksi vaan olisi hyvä, että se sydämen lähde olisi makeaa vettä täynnä, kun ottaa kantaa asioihin ja toimii tai neuvoo toista ihmistä jossakin asiassa hengellisesti, että se on oikea puhdas vaikutteinen, se neuvo niin kuin Raamatun sana asia ilmaisee ja johdattaa. Ja rohkeneisi ihan sanoa näin, että tämä on sellainen alue nyt tämä uhkukon lähde, että itse kukin olemme joutuneet ja joudumme, jos Herran tulemus viipyy vielä monta kertaa tarkistamaan, mikä minun sydämeni lähteestä tulee todella ulos ja vaikuttaa minun elämässäni. Ja sillä on siunausta, tai voi olla, jos näin karkeasti ilmaista, jopa viedä kiroukseen tuhoon uskon elämään ne vaikutteet ja sanat, joita me välillä sitten voimme huolimattomasti sanoa. Ja Herran sana pysähdytti ainakin minut ajattelemaan, kun mä tätä aihetta valmistin, niin minun täytyy sanoa, että välillä itku tuli ihan siitä, että näin heikkoa, kun minunkin painos on ollut Herraa, että joutuu aina uudelleen ja uudelleen tulemaan omalle lähtölle, tarkistamaan vaikutteita ja asenteita ja kaikkea, mitä elämässä on tehnyt. Kyllä siellä vilisee. Se on ihmeellistä, että ne muistuu monta kertaa sitten, voivat hyvinkin vanhat asiat, joita tietysti siinä mielessä ei tarvitse kantaa, jos on ollut, että on tarvinnut sopia, mutta että miten hyvässä muistissa Jumalalla tarvittaessa kaikki on, että hän voi peilata, että nui ja nui, se on ollut se elämä, että arvosta tämän saa tuolla uskossa ja kiittää taivaan Jumalalla. Ei voi rintaansa nostaa, eikä. Mutta Kristuksessa oleva uudesti syntynyt sydämen lähde, sieltä aina Jumala vaikuttaa, tulee hyvää elämää. Ja täällä mainitaan, menen sitten tähän Hesekielin kirjan 11. luku, niin siinä sanotaan jakeet 19 ja 20.
Ja minä annan heille uuden sydämen ja uuden hengen. Minä annan teidän sisimpäänne ja minä poistan kivisydämen heidän ruumiistasi ja annan heille lihasydämen. Niin, että he vaeltavat minun käskyjeni mukaan ja noudattavat minun oikeuksiani ja pitävät ne, ja he ovat minun kansani ja minä olen heidän Jumalansa. Tässä mainitaan, että Jumala tahtoo ja voi luoda uuden sydämen ja uuden hengen ja mielen. Ja sitten 36. luku, jakeet 25 ja 7. Ja minä vihmon teidän, siis sama Hesekilja. Minä vihmon teidän päällenne puhdasta vettä niin, että te puhdistutte kaikista saastaisuuksistanne ja kaikista kivijumalistanne, niin minä teidät puhdistan. Ja minä annan teille uuden sydämen ja uuden hengen, minä annan teidän sisimpäänne, minä poistan teidän ruumiistanne kivisydämen ja annan teille lihasydämen. Henkeni minä annan teidän sisimpäänne ja vaikutan sen, että te vaellatte minun käskyjeni mukaan, noudatte minun oikeuksiani, pidätte ne. Vaikka tämä on vanhan testamentin laki henkisenä, jos näin sanotaan, kirjoitettu, mutta tässä on se hengellinen sisältö. Jumala tekee, antaa uuden sydämen ja panee uuden hengen, kun ihminen alttarille tulee avonaisin sydämen. Siellä tapahtuu se lähteen puhdistus ja sydämen ja hengen muutos. Sitä karvaasta pääsee aina makeaan, kun ristinjuurelle tulee polvistua rehellisesti, tunnustaa omat virheensä ja siunaa toisia epäonnistuneita, niin ihme on, että henki ei ala elpymään, toimimaan ja vaikuttamaan uskovan ihmisen elämässä. Ja siinä mielessä me tarvitsemme tätä tällaista uuden mielen, sanottaisiko tulemista aina jälleen, vaikka olemme uskossa, niin että voimme olla tämän uuden liiton palvelijoita. Ja toisessa korintolaiskirjeessä mainitaan 5. luku, jakeet 14 ja 17. Sillä Kristuksen rakkaus vaatii meitä, jotka olemme tulleet tähän päätökseen. Yksi on kuollut kaikkien edestä, siis myös kaikki ovat kuolleet. Hän on kuollut kaikkien edestä, että ne, jotka elävät, eivät enää eläisi itselleen, vaan hänelle, joka heidän edestään on kuollut ja ylös noussut. Sen verran pysähdyn tähän, että eivät eläisi itselleen, vaan hänelle. Siis se sydän, josta elämä lähtee, että Jeesus saa sen sydämen elämän ja lähteen hallita, omistaa, ohjata ja vaikuttaa sen lähteen toimintaan. Ja sitten jatketaan. Sen tähden me emme tästä lähtien tunne ketään lihan mukaan, jos olemmekin tunteneet Kristuksen lihan mukaan, emme kuitenkaan nyt enää tunne. Siis jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus, se mikä on vanha on kadonnut, katso uusi on sijaan tullut. Ihminen, joka tunnustaa suullaan Jeesuksen Herraksi ja on kokenut uudesti syntymisen pelastuksen. Vaikka siinä vanhan lähteen reunoja, muotoja, kasvillisuutta voi olla lähteen ympärillä, aina tulisi hengellisesti katsoa sinne silmään, lähteen silmään. Koska tämän ihmisen, vaikka se vanha lähde on ympärillä, jossa se on ennen elänyt, uudesta lähteestä versoo sieltä uudesta se uusi silmä. Ja niin kuin tässä sanotaan, että jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Vanhojen tekojen menetelmien tai hänessä jopa ilmenevien vanhojen luonnon oikujenkin tai toiminnan läpi täytyy kypsyneen uskoaan katsoa ja erottaa. Se on Kristuksessa sittenkin. Vaikka ei tahdo päästä vielä ammentamaan sitä makeaa vettä, kun on niin paljon muuta rönsyä siinä ympärillä. Mutta tämän yli, jos me näemme, me aina arvokkaana Jumalan luomana ihmisenä katsomme syvältä kadunojasta tulevan miehen ja naisen, tai korkeammalta paikalta tulee, vaan Jumalan luomana ihmisenä ja Kristuksessa olevana uutena luomuksena. Jos me näin pystymme toimimaan, me aina voimme säilyttää hengen yhteyden rauhan yhdys siten, niin kuin Raamattu sanoo. Mutta tässä me joskus epäonnistumme ja olemme epäonnistuneet, mutta Jumala haluaa auttaa, että voimme tällä tavalla mennä eteenpäin tässä uskon tiellä. Ja voi sanoa näinkin vielä, että kun tämä uusi hengellinen lähde virtaa makea vesi,
Monta riitaa jäisi tulematta. Useita uskostaan langenneita, luopuneita olisi voitettu takaisin, jos makeaa vettä olisi virrannut tämän sielunhoitaja-ohjaajan sielusta silloin, kun se kriittinen tilanne ollut sen toisen kanssamatkaajan elämässä. Ja myöskin tämä saa aina miettimään, kuinka tänään minun elämäni on. Onko tänään niin, että jos mä nyt puhun teille toisille, että minä elän tänään ja huomenna myös tätä elämää, mitä mä toisille puhun. Siihen mä tarvitsen Jumalalta apua, armoa ja voimaa, että hän auttaa. Jos mulla ja sulla on tämä mieli, hän auttaa, antaa voiman kaikissa elämäntilanteissa mennä eteenpäin taivaan tiellä. Jeesus sanokin siellä nämä hyvin tutut sanat Matteuksen evankeliumin 11. luku, että tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Työtä tehdessä ei tahdo olla malttaa aikaa alttarille kuuntelemaan, niin kuin kuulimme, uutta näkyä, uutta ohjausta hengen elämään. Jumalahan ilmoittaa tänään asioita, niin kuin hän Raamatussa ilmaisee. Jos on profetoimisen tai profetallista armoitusta, kyllä Jumala ilmoittaa asioita etukäteen, kuinka ne tulevat tapahtumaan ja kuinka hän hoitaa ne asiat myöskin. Eikö? Siinä saa rohkeasti mennä silloin eteenpäin. Ja muutenkin Jumala puhuu tavalla ja toisella, niin kuin tiedämme Raamatussa. Ja nyt tullaan Jeesuksen luokse työtä tekevänä. Joskus voi ajatella, että on niin kiire, että ei jouda. Mutta voi olla, että hän haluaa tarkentaa kurssia tai laajentaa vielä sitä peltopalstaa siellä, kun on välillä aikaa olla hänen seurassaan. Ja vaikuttaa. Kyllä Jumala ohjaa. Ja sitten raskautetut ihmiset, niin sehän tarkoittaa yleensä, että on sydän suruja, huolia paljon. Ja ne kahlehtii niin sydämen, että kiitosmieli lakkaa Herran edessä toimimasta. Ja nyt tällainenkin raskautettu sydän, jos sanotaan uupunut lähteen veden ammentaja, saa tulla alkuperäisen elämän lähteen Jeesuksen tyköön. Hän antaa väsyneelle väkeä ja voimattomalle voimaa. Hän antaa levätä henkisesti ja fyysisesti tarvittaessa, kun hän näkee minkälainen astia on käyttöä varten. Että se astia voi jälleen sen jälkeen ammentaa makeaa vettä sitten, kun sitä on uudistettu ja kunnostettu ja laitettu. Ja tällä tavalla Jeesus haluaa viedä meitä eteenpäin. Mutta sitten seuraava luku antaa minusta myöskin hyvän neuvon tässä mielessä, että itse riittoisuudesta Jeesus haluaa meidät riisua. Me olemme joskus niin viisaita ja kaikki tietäviä, että Jumalakaan ei pääse enää neuvomaan. Mutta sitten täällä sanotaan 12. luku tätä Matteuksen evankeliumia, jakeesta 18 ja jakeeseen 21. Katso minun palvelijani, jonka minä olen valinnut, minun rakkaani, johon minun sieluni on mielistynyt, minä panen henkeni häneen. Ja hän on saattava oikeuden sanomaa pakanoille. Ja tämän jakeen olen lukenut monta kertaa, että voiko voisin Herra näin toimia. Ei hän riitele eikä huuda, ei hänen ääntänsä kuule kukaan kadulla. Särjettyä ruokoa hän ei muselta ja suitsevaista kynttilää sydäntä ei sammuta, kunnes hän saattaa oikeuden voittoon. Jos kokee olevansa Jumalan edessä oikealla mielellä ja oikeassa suhteessa, niin vaikka kuinka rusikoita sinua tilanteessa, voi olla uskomattomia ihmisiä, jotka pilkkaa sinua, että eihän ole mitään juuri tapahtunut, kun vaellat. Sitten voidaan ivata, että se aina sillä rukoilee, eikä mitään tapahdu, kaikkea muuta. Ja voi olla monenlaista, mutta jos ihminen nöyrällä hengellä, särjetyllä sydämellä on Jumala edessä, Jumala pitää siitä huolen. Kaikissa elämäntilanteissa. En kerro, mutta voisin kertoa vuosien takaa matkan varrelta tilanteita, että on syyttäneet joissakin tilanteissa niin kovasti, että mistään muualta ei ole apua saanut, kun tulla ristinjuurelle kysymään, että miten tässä tilanteessa menetellä. Aiheettomasti tiedän sen erässäkin asiassa julkisesti toisten kuullen, vastuuhenkilöt vielä,
niin ymmärrätte olla siinä työyhteisössä mukana. Ei siellä ole ilolauluja ollut, mutta mennään Jumala eteen kysymään just uutta näkymää, neuvoa tähän. Joo. Olen joskus sen kertonut, että mä menin ja tuon puolisentoista tuntia kerkesi olla siinä polvilla, niin en minä puhunut mitään, kun ei ollut puhuttavaa. Olin raskautettavaa. Sen vaan sanoin, että minä tulen Jeesus sinun tuomittavaksi tähän eteen. Mutta sitten kuuluu ääni, ei ollut ketään kuitaan. Minä en sinua tuomitse. Ja kun korkeimmalta taholta taivaasta julistettiin, että ei ole tuomittavaa, minä hyppäsin ylös ja ymmärrätte sen, että kiitosta ja ylistystä riittää. Mä kerroin sitten, siellä oli ne henkilöt, olin silloin jossakin muualla paikkakunnalla, niin seuraavassa rukouskokouksessa olin puhumassa tämän. En sanonut kukaan mitä on tehnyt näistä ahdasta, joka on ollut ja olen huonosti toiminut, kun on niin paljon moitteita ja syytöksiä tullut. Mutta kun minä menin Jumala eteen, joka on työnantaja ensisijaisesti, niin hän sanoi, että en minäkään sinua tuomitse. Minä näin, kuinka henkisesti pari henkilöä lysähti, niin kuin olisi kirveellä lyöty otsaan. Siis ne säikähti niin kovasti sitä. Ja sen jälkeen ne oikein karttoja pelkäsi, vaikka ei mitään tehnyt, niin jonkun aikaa, että ei vaan tarvitsisi juttelemaan tulla minun kanssa. Jumala hoiti sen asian. Se kun vaan itse pääsee nöyrtymään ja antaa sydämensä särkeä Jumalan kasvojen edessä. Ja sillä tavalla Jumala vie meitä eteenpäin, mutta sillä on oma merkitys meitä kaikkia kohtaan. Miksi Herra tällä tavalla sallii aina johdattaa meitä elämässämme. Mä olenkin sanonut sen, että joskus Jumala johdattaa, niin kuin ennen vanha oli niitä kotkikärryjä, jolla työnti, niin että kivikko tietä vie, että siinä tärinääkin välillä on kyydissä, mutta se on tarpeellista. Siinä tippuu sitten ne karvaat vedet ja kaikki, joka on toisarvoista pois, kun ei ole muuta mahdollisuutta kuin turvata aitoon. Aitoon elämän lähteeseen ja häneltä saada se apu siihen tilanteeseen, koska toinen ihminen ei voi auttaa näissä tilanteissa. Ja siksi on hyvä, että meillä on pääsy Jeesuksen luokse. Ja Jeesus sanoi itse täällä näin Johanneksen evankeliumin 6. luku jae 63. Henki on se, joka eläväksi tekee, ei lihaa mitään hyödytä. Ne sanat, jotka minä olen teille puhunut, ovat henki ja ovat elämä. Ja sitten 8. luku jae 6. Siis Jeesukselta tulee se henki, elämä, elävän veden maukas vesi sinun sydämesi lähteeseen ja elämään, josta toiset voi sitten ammentaa, kun sinä juttelet heidän kanssaan ja kerrot heille. Sitten eräs asia on täällä, kuinka Jeesus suhtautui epäonnistuneeseen, langenneeseen ihmiseen. Se on 8. luku Johanneksen evankeliumia. Ja siinä mainitaan tuo jae 6 ja sitten 10 ja 11. Mutta sen he sanoivat kiusaten häntä, päästäkseen häntä syyttämään. Silloin Jeesus kumartui alas ja kirjoitti sormellaan maahan. Kun Jeesus ojensi itsensä eikä nähnyt ketään muuta kuin naisen, sanoi hän hänelle, nainen, missä ne ovat sinun syyttäjäsi, eikö kukaan ole sinua tuominut? Hän vastasi, Herra, ei kukaan. Ja nyt Jeesus antoi sitten makeasta lähteestä vettä tälle langenneelle naiselle. Jeesus sanoi hänelle, en minäkään sinua tuomitse, mene äläkä tästä edes enää syntiä tee. Hän avasi iankaikkisen elämän veden lähtöstä mahdollisuuden tälle naiselle uuteen elämään. Ja näin se tulisi meilläkin olla, kun tapaamme ihmisiä, jotka on kiusattu ja ahdistettua, että meillä olisi tämä makeaa vettä, joka avaa tämän ihmiselle uuden elämän mahdollisuuden. Oli hän uskossa tai uskomaton, ne tarvitsee silloin se uuden elämän mahdollisuuden, ei tuomaria, vaan armahtajaa, siteistä päästäjää. Ja uuden liiton uskovalla on avaimet siihen, hän voi päästä, kun hän itse on makeassa lähteessä veden juonnissa mukana. Ja silloin tapahtuu tämä, minkä Jeesus sanoi, että se lähde kumpuaa ja lahjoittaa makeaa, siunaavaa, vapauttavaa, synnin luonnon otteesta päästävää
elämän vettä. Niin kuin mainitaan täällä Raamatun viimeisessä luvussa jakeessa 17. Ja joka kuulee, sanokoon tule, ja joka janoaa tulkoon, ja joka tahtoo, ottakoon elämän vettä lahjaksi. Kaikilla on mahdollisuus Jeesuksen seurassa saada elämän vettä lahjaksi. Ja sitä meidän tulee käyttää. Ja sitten mä palaan tähän Jaakobin kirjeen 3. lukuun ja 13, kun sanotaan sitten näin. Kun me olemme nyt siinä makean veden lähteenä, kuka on viisas ja ymmärtäväinen teidän joukossanne, tuokoo hän näkyviin tekonsa hyvällä vaelluksellaan viisauden sävyisyydessä. Tässä on se makean veden lähteellä oleva uskova ihminen. Hän toimii nyt sitten tällä tavalla hengellisesti, niin kuin mainitaan, viisas ja ymmärtäväinen, tuokoon tekonsa hyvällä vaelluksellaan näkyviin. Elämän vaellus todistaa, vaikka ei sanakaan sano, että hän elää makean lähteen elämää, siis Kristuksessa tämä ihminen. Ja sitten tässä puhellaan, niin kuin Raamattua tuntevina tiedät, että jos on katkera kiivaus tai riitaisuus sydämissä, niin se on, älkää valhetta totuutta vastaan, ja se ei ole ylhäältä tulevaa viisautta, vaan se on sitä karvasta luonnollisen ihmisen mielen lähteen vettä. Mutta sitten sanotaan tämä jake 17-18, ylhäältä tuleva viisaus on ensiksikin puhdas, se on aito, puhdas, totuuden, sanan ja hengen mukainen, se ylhäältä tuleva viisaus. Se on puhdas. Sitten se on rauhaisa, lempeä, taipuussa. Se taipuu tarvittaessa Jumalan antamaa vaikutuksen mukaan katkeamatta. Se vaan taipuu täynnä laupeutta ja hyviä hedelmiä. Se ei epäile eikä teeskentele. Vanhurskauden hedelmä kylvetään rauhassa rauhan tekijöille. Se loppujen lopuksi johtaa Jumalan vanhurskaan sanan ja hengen kautta rauhan hedelmään, siis eheyteen, yhteyteen hengessä ja totuudessa. Ja se on makean veden lähteen tarkoituskin. Ja sitten ihan loppuosana mainitsen, olla makean veden lähde merkitsee sydämemme täydellistä elämän yhteyttä Jeesukseen Kristukseen. Ei voi olla kahta todellista lähdettä sinun hengen ja sydämen maailmassa Jeesuksen seuraajana, eikä minun. Ja missä tämä asia voidaan korjata, jos kaksi lähdettä on ollut, tai tulee, että siellä sitä karvastakin vettä on, niin se löytyy Filippiläiskirjeen 3. luvusta, lääkkeet siihen, jakeet 9 ja 10. Ja minun havaittaisiin olevan hänessä, ja omistavan ei omaa vanhurskautta sitä, joka laista tulee, vaan sen, joka tulee Kristuksen uskon kautta, sen vanhurskauden, joka tulee Jumalasta uskon perusteella, tunteakseni hänet ja hänen ylösnousemisensa voiman ja hänen kärsimyksiensä osallisuuden tullessani hänen kaltaisekseen samankaltaisen kuoleman kautta. Ristin kuoleman kautta meidän sydämemme tulee uudelleen jalostetuksi makean veden lähteeksi ja säilyy makean veden lähteenä. Vain ristin kuolema voi kuolettaa vanhan pahan lähteen vaikutelmat ja veden. Muualta ei löydy siihen ratkaisua. Ristin kuoleman kärsimyksen kautta Jeesus voitti synnin, saatanan vallan ja kuoleman vallan. Ja nyt hän jakaa voittosaalista siitä iankaikkisen elämän lähteestä meille. Ja kun me turvaudumme hänen ristin vereen ja ristin kuoleman osallisuuteen, kaikki väärät himot, halut kuolee siellä ja ne kuoletetaan Jeesuksen nimessä. Ja lähde on avoin ja puhdas Jumalan palvelukseen jälleen. Ja siitä voi ammentaa kuka tahansa. Ja toisen Raamatun kohdan luen tähän samaan kuoleman osallisuuteen, se on Galatalaiskirjeen 2. luku, jakeet 19 ja 20. Sillä minä olen lain kautta kuollut pois laista eläkseni Jumalalle. Minä olen Kristuksen kanssa ristiin naulittu. Sanotko aamenen, niin kuin Paavali? Minun sydän ja elämä saa olla naulittu eläkseni Jumalalle. Minä olen Kristuksen kanssa ristiin naulittu täysin hänen ehdoillaan.
Senkö sydämestään sanoja antautuu siihen, että väkevä muutos tapahtuu ihmisen hengessä ja sydämessä. Ja todella kaikki entinen lakkaa vaikuttamasta. Se on hautausmaalla sen jälkeen. Ja minä elän, en enää minä, vaan Kristus elää minussa. Ja nyt minkä nyt elän lihassa, sen minä elän Jumalan pojan uskossa. Hänen, joka on rakastanut minua ja antanut itsensä minun edestäni. Tässä mainitaan. Ja minä elän, en enää minä, vaan Kristus elää minussa. Uusi lähde kumpuaa koko ajan. Hän elämänantaja vaikuttaa. Ja ei tarvitse silloin kysyjänkään kysyä, että onkohan tämä aito ja rohkeinenko sitä juoda, koska siitä jo lähtee niin hyvä rakkauden tuoksu ja maku, niin se sanoo, että anna minulle juoda, niin kuin Jeesus sanoi sille samarian naiselle siinä vertauskuvassa. Tästä elämän perustasta kumpuaa Pyhän Hengen elämän lähde, joka välittää siunausta. Ja kaksi Raamatun kohtaa lue ja sitten sanon siihen aamenen, kaksi jaetta vaan. Ja minusta näin Jesajan, kun aina mä luen näitä vanhaa testamenttia, niin Jesajan kirjassa on niin hyviä, että mennään sinne. Se on luku 47 ja siinä sanotaan jakessa 12 näin. Nytkö ristin kuoleman osallisuus meissä elää ja vaikuttaa. Mutta virran varrella sen molemmilla rannoilla kasvaa kaikkinaisia hedelmäpuita. Niistä eivät lakastu lehdet, eivätkä lopu hedelmät, joka kuukausi ne kantavat tuoreet hedelmät, sillä niiden vedet juoksevat pyhäköstä. Ja niiden hedelmät ovat ravitsevaiset ja niiden lehdet parantavat. Taivaan pyhäköstä. Virtaa sen jälkeen elämän veden virta sinun tähän lähteesi sydämme ja silmää. Ja se uhkuu, kumpuaa sieltä sitä raikasta vettä. Ja sitten mainitaan samansuuntaisesti ilmestyskirja 22. luku ja jae 2. Keskellä sen katua ja virran molemmilla puolilla oli elämän puu, joka kantoi 12 hedelmät. Antaen joka kuukausi hedelmänsä ja puun lehdet ovat kansojen tervehtymiseksi. Läpi vuoden virtaa se raikas, uutta luova, elämän makea vesi. Ja sen lehdet ovat tervehtäväiset. Se tervehdyttää ihmisten sielut, päästää sidotut, rohkaisee langenneita heikkoja ja luo rauhan yhdyssidettä, mikäli meistä riippuu joka suuntaan meidän sydämemme elämässä. Tällä tavalla tämä lähdeasia nyt on näin lyhyesti käsiteltynä ja juokaa sitten mieluummin tästä makeasta lähteestä. Kyllä mä haluan ainakin sen äärellä enemmän olla ja toivon, että Jumalan armon ja anteeksiantamuksen kautta myöskin minun ja kanssamatkaajien sydän säilyisi makean veden lähteenä. Amen. No niin, kiitellään Herraa sitten kaikesta hyvästä, mitä hän on antanut. Ja sillä aikaa, kun kohta kysyn esirukousaiheita, niin minä luen täältä, pyydä esirukousta tyttäreni puolesta. Hänellä tuli työuupumus ja muutakin vastoinkäymistä ja masennus. Hampaita oiottu ja hampaita särkee, tyttäreni on uskossa. Masennus, vienyt voimat, Herra auta, viisautta, hampaiden hoito valinnoissa, Herra paranna, lohduta ja auta uskossa oleva äiti. Niin rukoillaan tämän aiheen puolesta ja sitten tämä toinen rukouspyyntö, esirukouspyyntö naisen puolesta, joka on lapsuudessa menettänyt toisen keuhkonsa, asuu Helsingissä sairaan naisen puolesta. Hänellä on paha MS-tauti ja on usein kaatunut ja kolhinut itseään, asuu teuvalla. Marjatan puolesta hän on kaatunut pahasti naamansa sekä on monia sairauksia ja on tosi huonossa kunnossa. Jumalan parantavaa kosketusta odottava asuu Tampereella. Omista sairauksieni puolesta, joita on hyvin monia, Herra Jeesus on parantanut ennenkin kovan päänsäryn. Kiitos Jeesus.
Rukoillaan ja siunataan tässä. Onko teille, jotka haluatte, minä nyt kysyn näin suoraan, että sinun henkesi ja sydämesi lähde, jos siellä on jotain karvasta epämukavaa makua, että Jumala saa luoda ja puhdistaa jälleen uudena makiaveden lähteenä käyttöön, niin voit nostaa kätesi merkiksi. Jumala siellä näkee sydämillä olevat asiat ja hän tuntee ja tietää, mitä on lähteeseen tullut ja hän heittää ne pois selkänsä taakse. Halleluja. Hän on väkevä, voimallinen Jumala ja rukoilla ja siunataan näitä rukousaiheita. Tuletko Leo Niemelä, veljeni, niin rukoilla ja oikein siunataan. Pannaan käsi näiden rukousaiheiden päälle, niin Herra luo uutta. Kiitos. Ja makia vesi virkaa. Aamen, aamen. Kappani sua, Kristo. Speak on Herren. No, Spirit God, my Lord. Kiitos. Kommer hjälpa precis. Thank you, is not. For a spirit called my secretary, Antica Praise Lord. Katsokaa lapseni, te minun rakkaani. Te olette kokoontuneet minun sanani kuuloon. Minä tahdon ilmestyä sanassa ja pyhässä hengessä. Tulla teitä niin lähelle, että jokainen teistä saa taivaalliseen eväät. Täältä lähdette. Katsokaa. Monet teistä kärsitte. Moninaista vaivaa ja sairautta. Rakkaan. Enkö minä ole kantanut teidän vaivanne ja sairautanne ja kipunne ja tuskanne? Siksi pyydän kohottakaa katseen. Sano Herra. Sillä minä tänä päivänä tässä hetkessä ojennan myhät käteeni ja minä annan taivaallisen kosketuksen niin, että monet teistä parani. On Herra Jeesus Kristus. Herra, suos arvo, että me saisimme elää todeksi, mitä täällä olemme tänään kuulleet. Me haluamme olla makean veden lähteitä. Me haluamme juoda itse tästä lähteestä ja antaa muille janoisia. Koska heitä on maailma täynnä, janoisia kaipaavia sieltä. Kiitos Herra, sinä ilmestyt ja Herra, sinä kuulit nämä luetut. Esirukous, Herra, meitä on täällä monta, jotka yhdestä sydämestä huudatte. Ja vaikka yksikin huutaisi Herran puoleen, niin sinä voitamme kuulemaan. Ja nyt me uskossa rukoilemme uskon rukouksen. Koskella näitä kärsiviä ihmisiä. Anna parantavan airuet pyhässä hengessä. Levittäytyä kaikkialle, missä näitä kärsiviä ihmisiä on, että he saavat apua. Ole ylistetty, Jeesus. Ja Herra, me siunaamme tuon tulevankin kokouksen. Kiitos Jeesus, että sinun armosi liikkuu alkaen. Sinä lähetät kuulijoita tänne. Ja annat sen arvon, että sinun sanasi, julistajat, aureat ovat pyhässä voitellut Jeesuksen nimessä. Aamen. Olisiko sillä tavalla, jos joku kokee, että ihan haluaa henkilökohtaista rukousta, niin voi tulla tänne ja palvellaan Leoveli ja Ari ja ketä niin saadaan. Ja niin ei tarvitse kormaa kantaa sen pidemmän. Joo, halleluja.